Aivotietokoneliitäntä tunnistaa jo sisäistä puhetta. Kalifornian teknillisen korkeakoulun tutkijat ovat kehittäneet aivotietokoneliitännän, joka pystyy tulkitsemaan aivoissa puhuttuja sanoja reaaliajassa. Elektrodit asennettiin kahden vapaaehtoisen selkäydinvamman saaneen henkilön aivojen supramarginaaliseen poimuun, eli siihen aivojen osaan, jonka tutkimukset viittaavat olevan mukana sisäisessä puheessa. Aivotietokoneliitäntä oli koulutettu tunnistamaan aivosignaalit 6 testisanalle sekä 2 merkityksettömälle sanalle kontrollina. Tutkijat pystyivät tulkitsemaan sanoja 1 potilaalta 79% tarkkuudella ja toiselta 23% tarkkuudella. Vaikka tuloksissa oli suuret erot, niin molemmat kokeet katsottiin menestykseksi. Ne edustavat näin ollen askelta kohti ajatusten lukemista ja ajatusten muuntamista näytöllä oleviksi sanoiksi. Optiset pinsetit pystyvät nyt vakaasti tarttumaan suurempiin ja epäsäännöllisen muotoisiin hiukkasiin, kuten mikromuoveihin. Tokion yliopiston tutkijoiden kehittämät uudenlaiset optiset pinsetit käyttävät kuvan käsittelyä kohdehiukkasen ääriviivojen erottamiseen ja muokkaavat valon skannauskuvion vastaamaan näitä ääriviivoja reaaliajassa. Uutta teknologiaa voidaan käyttää elävien organismien, kuten planktonin tai 3D-viljeltyjen solujen sekä ympäristönäytteiden, kuten mikromuovien, tarkkaan käsittelyyn ja analysointiin. Kestävä ja edullinen akkuinnovaatio Ruotsista. Tutkijat Linköpingin yliopistosta ovat kehittäneet sinkki-ligniini-akun, joka kestää yli 8000 purku- ja lataussykliä, säilyttäen yli 80% suorituskyvystään. Akku on suunniteltu matalan tulotason maihin, jossa sähkön saatavuus on rajoitettua, ja se tarjoaa tosiaan edullisemman vaihtoehdon yleensä kalliille litium-ioni-akuille. Akku on vakaa ja pystyy säilyttämään latauksensa noin viikon ajan, mikä on huomattavasti pidempi aika kuin vastaavilla sinkkipohjaisilla akuilla. Sinkki ja ligniini ovat edullisia ja ympäristöystävällisiä materiaaleja. Nämä kehitetyt akut ovat toistaiseksi kuitenkin vielä kooltaan hyvin pieniä, mutta tutkijat uskovat, että teknologia voidaan skaalata isompikokoisiin akkuihin, kuten esimerkiksi auton akkujen kokoluokkaa. Uusi tekniikka mahdollistaa 3D-tulostettujen metallisten koneenosien automaattisen laadunvalvonnan viimeistelyprosessin aikana. Pohjois-Carolinan osavaltioyliopiston tutkijat ovat kehittäneet menetelmä nopeuttaa osien valmistusaikaa ja mahdollistaa tunnistaa virheet ilman, että osia tarvitsee poistaa valmistuspaikasta. Tekniikka yhdistää 3D-tulostuksen automaattisen koneistuksen, laserskannauksen ja kosketusherkän mittauslaitteiston ohjelmistojen kanssa. Tutkijat valmistivat koneen osan perinteisillä 3D-tulostus- ja viimeistelytekniikoilla 200 minuutissa, mutta uudella tekniikalla sama osa valmistui 133 minuutissa. Menetelmä sopii erityisesti pyöreiden tai sylinterimäisten osien, kuten mäntien valmistukseen, mutta sitä voidaan soveltaa myös muunlaisiin osiin. Osat myös täyttävät kriittiset toleranssit. Kaikki käytetty laitteisto on kaupallisesti saatavilla ja koko prosessi on selitetty avoimesti tässä tutkimuspaperissa. Humanoidirobotti nyt alle 15 000 eurolla. Unitree Robotics on julkaissut äskettäin uuden sukupolven G1-humanoidirobottinsa. Se on merkittävästi pienempi ja tosiaan edullisempi kuin edeltäjä H1. G1 listahinta on noin $16,000 ja se on noin 130 cm kokoinen. Vertailuksi H1 hinta noin $90,000 ja se on taas aikuisen ihmisen kokoluokkaa eli 180 senttiä. G1 voidaan varustaa liikkuvilla, voimaa tuntevilla kolmisormisilla käsillä ja vaihtoehtoisesti kosketuspalautteella. Sen akku kestää noin 2 tuntia. Tämä G1 pieni koko rajoittaa sen käyttöä todellisessa elämässä työvoiman korvaajana, mutta se voi toimia hyvänä tutkimusalustana. Unitree vakuuttaa, että H1 on edelleen se heidän ykköshumanoidin robottinsa, jonka tukea jatketaan samoin ylläpitoa asiakkaille. Kiitokset katsomisesta. Nähdään taas seuraavassa Vic Science-videossa. Moi!